Ja hyvät katsojat, tervetuloa jälleen kohti uutisia ohjelman pariin. Tänään meillä on vieraita teatterin maailmasta, musiikin maailmasta sekä olympiaurheilun maailmasta. Aluksi kuitenkin teatterin maailmaan. Näyttelijät Jaana Saarinen ja Satu Silvo nähdään parhaillaan samalla lavalla, samassa näytelmässä, jonka nimi on Henkeys elämää. Näytelmässä kaksi täysin erilaista naista kohtaavat. Heitä yhdistää vain yksi asia, rakkaus samaan mieheen. Tämä ei kuitenkaan ole ensimmäinen kerta, kun Saarisella ja Silvolla on sama mies näyttämällä lavalla. Jos minä haluan, että tämä suhde onnistuu, jos minä haluan, että tämä suhde kestää. Annahan se nyt jotakin. Tekisi mieli sanoa, että itsekieltäytys tuli vähän myöhään Marttini-elämään. Se on oikein kunnon draama. Kaksi naista ovat rakastuneet, olleet joskus rakastuneita samaan mieheen. Ja se mies on jo mennyt. Ja nyt sitten Francis tulee Madeleine luokse ja haluaa selvittää vähän omia tuntojaan. Tai miten se nyt, niin musta tuntuu. Mitäs sä oot mieltä? Niin, semmoinen tapaus, että miehellä on ollut vaimo, jonka se on tavannut 17-vuotiaana. Ja, siis vaimo on ollut 17. Mut se tapasi jo aikaisemmin. Kyllä, kyllä. Ja sitten se on ollut 25 vuotta koko tämän avioliiton ajan. Niin suhde tämän Madeleinen kanssa, kunnes se sitten löytää kolmannen naisen, nuoren amerikkalaisen tytön, jonka matkaan se lähtee Amerikkaan. Sitten Francis miettii 2 vuotta, että hän haluaisi tavata tämän Madeleinen, jonka kanssa sen miehellä on niin kauan ollut suhde. Niin se matkustaa Vaitisaarelle sen luo ja se on romaanikirjailija ja sanoo tulleensa kirjoittamaan muistelmia, koska hän haluaa tietää totuuden, hän haluaa tietää mitä on. Ja sitten se on yksi yö. Kun Francis myöhästyy viimeiseltä lautalta, niin on ollut pakko jäädä yöksi. Sitten yksi yö sinne jutellaan.